Nihao. Nyt olisi kiinalaista fantaa. Tekstistä päätellen tämä oli... Jasmini persikka. Joo. Sinistä näyttää olevan. Ei tarvitse kyllä kumpikaan hedelmä olla sininen. Niin. Mutta siellä oli myös suomeksi lappu siellä takana. Joo. Coca-Cola Kiinan valmistama. Juomakeisarit on tuonut. Ja mä muistelisin, että näitä oli muutama muutakin erikoisempaa makua, mutta tää sinisyys mussa nyt sitten niin kuin viehätti eniten. Ja tässä on nyt ihan sokeria, sukraloosia, asesulfaamikoota ja... Kaikkea mahdollista sekaisin. Kaikki löytyy. Mutta ei maistu Spider-Man juomalle. Voin kyllä taata sen. Okei, oikeastaan avata sen. Kyllä onko... Tadaa, lähti korkki irti. Yes. Ei ole mitään EU-hömpötyksiä Kiinassa. Ei, Anio, mä juon tästä pullosta. Onpas semmonen... Tää maistuu persikka, siis hedelmältä, ja sit tässä on tämmönen kummallinen sivumaku. On, ja aika semmonen makeis, esanssimainen. Ei kovin hapokas, eikä kovin hapan. Ja... No tästä on näköjään päiväyskin jo mennyt, koska eikö sä tää nostanut ihan vähän? Ei siitä montaa viikkoa, kun mä... 16.10.23. Siellä on ollut vanhoja pulleja. Sitten mä oon sen kyllä ihan tämän vuoden puolella ostanut. Niin mun on sama. Ihan tässä keväällä. Mm-hmm. No joo. Jos ne on niitä kiinalaisia vuosia. En mä tiedä. mä annan tälle 2/5. Erikoisuudesta plussaa, mutta muuten tää on aika mitään sanomaton. 1.5/5. Tulee tämmöiset terveysjuomat ja muut BCAAt mieleen tästä. Persikalta tää maistuu siitä niin kuin... Ihan pointsikkoti, ihan siis hei, kun persikka hedelmältä, mutta muuten ei oikein nyt ihan mene maaliasti. Joo, mutta hauska pullo, ihan niin kuin keräily mielessä, ja tämähän näyttää aika eksoottiselta mennä tämmöinen kädessä tuo kaupungilla, niin. Eiks vaan? Sehän se pääasi. No niin, moi moi! Moi moi!